paskalaatuisia kuvia. Ensin pitäis kontrolloida koko roskisesta. Oi! Loistavaa! Se, joka kaataa puon, saa ilmaiseksi tekevän shotin. Oikeesti, oikeesti. Kuka ton siivoo? Sinä. Ei kun saa pisu, koska tekevä on liian vähän. No niin, se, joka kaataa, saa ilmaisen pisushotin. Hei, miten roskista mun? Mikä teitä vaivaa? Täällä ei roskista. Voit sä näyttää mulle missä? Kuinka paljon? Se on niinku tippukivi, joka kohtaa toimituslinkkeen keskellä. Ja sille Timo varmaan kaataa. Annetaan liimaa se lähtee. Joo. Mä nähden tullut lukenut siitä. Sitä on miten lukee. Oi, tiedätkö ne vaiheet? Se kyllä kaatuu hengessä. Se on joku kirjoittaa tädin piiriä. Ootteko te fyysikkoja vai geologeja? Joo, okei. Mitä me emme muuta ajatella, että se on fyysikko. Ulkonäkö voi pettää. Eikö se siis lähinnä tosta? Rumakin voi olla ihan pikku. Parempi olisi olla kaatamatta. Ei se nyt noin pienestä voi kaatua. Sä oot tehnyt niinku naisen työtä. No niin, pisu on tarjolla silleen, että kaataa. Sä oot kokeneempi jo nää voimaa. Esa, koska vaatii. Minun. Saattaa horjuttua. Varmaan mukava. Ei, älkää nyt sabotoiko. Näin helpommin puhua, kun mä oon näin. Tuu vähän mukaan. Opella tai istuu. Joo, joo. Mulle riittää ihan perustamaa. Pudotat sen vaan siihen karmapäästä. Ei se ei nyt paina mitään. Mä laitan. Vesa, sä tiedä vaatimaan. Viinauksia vaan. Mitä tähdä mahdollisimman. Kohti taivasta ja sen. Mitä se patsi? Mikä nyt toistaa jätkä? Pitää näyttää vähän. Mä en oo katsomaan. Joo, näin, mutta mä katon sinne. Mitä sanoo Buzz Lightyear? To the jotain. And beyond. Vittu tiedä. Varmaan tää fiksu. Se sanoo jotain ihan vittu fiksua siinä. Jotain äärettömyyteen ja sen yli. Kohti äärettömyyttä ja sen yli. Mitä se sanoo eikö? Nyt kaatuu. Ei. Onko oikein? Nyt kaatuu. Oi, Se pysyy hetken aikaa. joo. Se on majalla. Heiluu ihan Heiluu. Ei se kyllä nyt enää. Nyt lähtee. Pistääkö vaan pieni? Ei oo Tekilaa! nyt. Kuvaa. Ei me siivuuta. Timo, voit sä pistää se uudestaan? Hei, ihan ei saanut kuvaa sitä lopusta. Mä en etsinyt pistää. Pistäkää paremmin. Joka kuuseen kurkottaa se katajan kapsa.